hyvinvointivaltion pelastamiseksi lapsettomille pariskunnille voisi maksaa lapsettomuus lisää. Hyvinvointivaltion pelastamiseksi vanhuusväestön kotona tapahtuvaa vertaistukea voisi verottaa. Hyvinvointivaltion pelastamiseksi peruskoulunsa päättäneet nuoret voisi pistää vastikkeettomaan pakkotyöhön. Hyvinvointivaltion pelastamiseksi yli 5 000 eläkkeistä voisi poistaa kaiken verotuksen. Hyvinvointivaltion pelastamiseksi kaikki kunnat voisi lakkauttaa. Ne voisi korvata seurakunnilla. Hyvinvointivaltion pelastamiseksi terveydenhoito ja sosiaalitoimi voitaisiin toteuttaa vapaaehtoistyöllä. Hyvinvointivaltion pelastamiseksi vähätuloisille voitaisiin säätää enimmäiselinikä. Hyvinvointivaltio pelastuisi, Suomen eliitti voisi elää entistä pitempään, entistä paremmin. Halleluja! Halleluja!